Hienoa! Hei, me ollaan nyt täällä Salossa ja odotetaan Iltatorin alkamista. Ja mulla on tässä haastateltavana Annu, joka menee syksyllä lukioon. Ihanaa. Ja hei, nyt mä haluaisin kysyä sulta, Annu, että sano nyt, kun täällä on kesä ja loma, niin mikä on kesässä parasta? No, ehkä se, että näkee paljon kaikkia kavereita ja on just vapaa-aikaa ja pääsee kesätöihin ja just näkee kavereita ja on semmoista niinku vapaampaa. Ihanaa, eli sä oot siinä mielessä onnellisessa asemassa, että sä oot päässyt tonne torikahvilaan kesätöihin. Aivan hienoa, ja nytkin oot kohta menossa työvuoroon. Mutta hei, sanon vielä se, että nyt kun sä oot menossa lukioon ja sulla vaihtuu koulu, niin mikä on jännittävintä, kun menee uuteen kouluun? Ja... No ehkä se, että uudet ihmiset on siellä ja ei ole niitä samoja vanhoja tuttuja ihmisiä enää ympärillä. Ja... Sitten täytyy kaikki koulukirjat sun muut tämmöistä täytyy hoitaa nyt itse, niin se ehkä vähän jännittää. Kaikki menee aivan varmasti hienosti. Kyllä. Ja niin sähän on tähänkin asti niin loistavasti pärjännyt. Hei, nyt mä haluan toivottaa sulle oikein mahtavaa kesää ja lomaa ja nautin näistä auringoista ja jutuista ja menestystä lukioon. Kiva. Pysytäänkö takaisin, moi moi! Tämmöisissä tällä kertaa, moi moi!